Älä tee näin. Vaiheessa on puhuttu aina työllisesti. Itävä tulos on. Ja nyt tässä piikkiä. Jätkä. Piikki. Haarukka. Haarukka? Tämmönen likainen. Onko se hyvä? Erittäin. Sehän tästä, miten mä sen ahvenen väliin? Näin voi mennä. Joku hadaa. Miksi sä pidä sieltä veittä noin päin? Onks näin miten? Näin päin. Häh? Näin mä ainakin pitäis. Näin. Nyt on toisinpäin se. Näin. Niin. Näin. Noin. Niin mä oon niin, tolla just noin. Tolla mä oon tehnyt. Ei onnistu. Ei millään. Ei voi onnistua. No, koetais jotain uutta taktiikkaa. Kato vaikka tuolta näin ja se vetää. Vaikka se sanoo kyllä jotenkin toisinpäin se kakuu kalasilla. Ei tuu mitään. Lapset poistu.